Piti vaihtaa öljyt tähän remmiahtimeen, niin mä tässä samalla puurin tätä vähän ja katselin, että miten hyvältä tää näyttää vielä, niin eipä siinä mitään moitittavaa ollut. Ihan pelittävä vehje, mutta tosiaan tähän on aika huonosti virtaavia nämä tosiaan nämä laivat, mitkä tulee tuo remmiahtimen mukana, niin mä tosiaan modasin ton toisen nyt valmiiksi jo. Se oli siis tämmönen ja nyt se on tommonen. Mä otin tosiaan tehdä nämä molemmat, niin mä veikkaan, että tää vaikuttaa jonkun verran niihin vingunoihin, mitkä tästä lähtee. Kun siellä oli tosiaan, se on tosiaan tuommoinen aukko ja siinä on vaan tämmönen reikä tossa. Se on kyllä pakko vaikuttaa jotakin, että kun eihän tää pääse virtaa koko alueelta ollenkaan ylipäätään. Kun tossa on noin pieni tuo reikä ja tosiaan noin iso tuo aukko, niin tässähän näkyy heti niinku suoraan jo tässä niinku ongelma, että tämä kyllä aiheuttaa jotain turbulenssia ihan varmasti. Niin mä tosiaan tähän tein sitten pyöristyksen, mikä on ton kokoinen. Just tosta näkyy hyvin, minkä kokoinen tuo reikä tuossa on tosiaan tässä näin, tässä remmiahtimessa. Niin mä niin paljon levitin tosiaan tätä näin. Tätä on näin paksu tää laippa, niin tässä on kyllä varaa pyöristääkin aika paljon. Tää on sentin vahvoinen tää laippa suurin piirtein. Siinä on ihan hyvin tosiaan varaa tosiaan tehdä pyöristystä. Mä teen tähän toiseen nyt vielä ja sitten kokeillaan niitä ääniä, että vaikuttiko mitään ääniä. Mä tosiaan epäilen, että tää voi vaikuttaa niihin ääniin jotakin. Kun mä kokeilin tosiaan tää silloin aluksi ilman laippoja ja laippojen kanssa, niin ihan niin kuin siinä olisi ollut vielä pahemmat äänet, kun laittoi nämä laipat tosiaan siihen kiinni. Mutta kokeillaan nyt, että onko tuolla mitään vaikutusta justiin niihin ääniin. Aatli säkkiseltä, että olisi, mutta eihän sitä voi tietää. Mutta mä nyt ton tosta teen seuraavaksi. Remelillä äkkiä ja sitten lyön tän kassaan. Nyt on molemmat valmiina. Huomattavasti virtaavamman näköisiä on nämä palat nyt. Kun vertaa mitä ne oli. Niin. Mä muotoilin vähän niin kuin ne 4 mallisiksi. En tiedä huomaako sitä yhtään, mutta ne on kumminkin vähän semmoista 4. Tosiaan näihinkin mä tein pyöristykset näihin päihin molempiin. Sitten mä vaan kasaan tän seuraavaksi. Toivotaan, että jotain eroa edes tosiaan tässä sitten oli. Tähän meni kumminkin kohtuukauan aikaa, että ne sai hyväksi. No joo, eiköhän kasaushommiin sitten vaan seuraavaksi. No joo, että mä sanoisin, että ne äänet on kyllä pienemmät nyt. Ja tuo lämpiää nyt ehkä vähemmän tuo remmiahi mitä ennen. Tässähän kuuluu ennen semmoset aika korkeat äänet. Nyt kuuluu vaan tommonen matalampi. Ja tuolla varmasti jotain vaikutusta niin oli kyllä tuohon.
ääneen. Tai ainakin mä ite tässä heti kuulen sen. Sanoisin kyllä, että on pienemmät äänet nyt. Tämä ihan kannattava toimenpide oli näköjään. En tiedä sitten vaikuttiko mitään mihinkään muuhun. No joo, mä kävin nyt tossa testiajoilla, niin äänet oli kyllä selvästi tosiaan pienemmät kuin mitä oli ennen. Oli kyllä huomattava vaikutus noihin ääniin. Ne äänet oli niinku huomattavasti matalemmat ainakin. Eli tää ei pidä semmoista niin kovaa tai niin korkeata ininää enää kuin ennen. Nyt se on niinku huomattavasti matalampi se taajuus. Ja ehkä tuo kaasuvastaavuus oli ehkä vielä vähän niinku parempi mitä oli ennen. Ehkä, en osaa sanoa. Se vähän niinku tuntui jotenkin erilaista tuo ajotuntuma kumminkin. Oli vähän niinku muuttunut. Mutta joo, hienosti kyllä pelitti nyt. Tää on kyllä selkeästi parempi. Elikkä nämä tosiaan. Ja jos siellä on teräviä kulmia, niin ne vaikuttaa siihen ääneen huomattavasti. Ja kun mä tätä ekaa kertaa silloin laitoin, niin mähän kokeilin ääniä ilman näitä laippoja ja sitten laippojen kanssa. Niin tämähän piti erilaista ääntä laippojen kanssa kuin ilman niitä. Eli tosiaan se siis vaikutti jotakin. Siellä oli aivan terävät ne kulmat. Nyt niissä on semmonen sentin parin pyöristys. Niin paljon kuin mä uskallan sinne pistää, niin se kyllä tosiaan auttoi. Mä veikkaan, että tästä saisi vielä paremman, kun tekisi itse tähän vielä laipat. Mikä olisi niinku, sisäpuoli olisi 4 muotoinen ja sitten olisi tämä ulkopuoli pyöreä ja tekisi vielä 2 tuuman tosiaan putkeen laittaisi tuohon noin, niin olisi vielä parempi. Kun nythän se on joku, onkohan se 1 tuuma ja 3/4 tai jotain semmoista. Vähän vajaa 2 tuumaa kumminkin. Mutta joo, ehdottomasti kannattaa kyllä ne laipat tosiaan sieltä pyöristellä.